Morjesta vaan täältä Videospacesta ja tänään meillä on tämmönen Wesley Snipes lentokone tupla. Joo, me ajateltiin, että otetaan tämmönen. Itse asiassa me ollaan puhuttu aikaisemminkin, että pitää matkustaja 57 kattella. Joo, ja yleensäkin Wesley Snipesia vähän enemmän, koska mun mielestä se 90-luvun alku oli niinku Wesley Snipesin semmoista niinku läpimurtoaikaa, ja se teki siis aivan käsittämättömän loistavia elokuvia, jotka niinku alkoi tästä Spike Leen elokuvista ja sitten sillä oli niin vitun kova suora siinä ja sitten yksi näistä suurista sen ajan leffoista oli myöskin tämä Matkustaja 57 tosiaan, eli Kevin Hughesin ohjelma vuonna 1992 valmistunut elokuva. Joo, kyllä. Joo, ja siis tämä on lentokonekaappauselokuva ja siis hyvin yksinkertainen semmoinen, että toi Wesley Snipesin esittämä John Cutter on semmoinen entinen kyttä, joka sitten on alkanut myöhemmin niin kuin kouluttaa esimerkiksi lentokonehenkilökuntaa semmoisia tilanteita varten, esimerkiksi vaikka yritetään kaapata. Ja totta kai, koska kyseessä on 90-luvun toiminta-elokuva, on tämä traumaattinen menneisyys. Joo. Vaimo kuolee työtehtävissä. Mutta sitten sen kaveri, mitä näyttelee toi Tom Sizemore, niin se houkuttelee sen sitten, että nyt lähdet lentokoneen matkalle, että niin, kun susta tulee tämmöinen turvallisuusneuvonantaja. Mutta eihän se kyllä Wesley Snipes, John Cutter voinut tietää sitä, että samalla lennolla on sitten tämä kusimulkku nimeltä Bruce Payne tai Charles Rain, jota esittää Bruce Payne. Ja sitten paremmin Suomessa ehkä psykopaatti Rane. Psykorane, niin. Joo, mutta Rane on päättänyt, siis se on pidätettynä ja se on päättänyt sitten paeta lainvalvojia ja se on sitten sopinut rosvoporukkaansa kanssa etukäteen sitten jollain tavalla sitten, että niin hänet kaapataan sitten, tai kaapataan tää lentokone ja niinhän siinä käy sitten, että matkustaja 57 pistää sitten hihat heilumaan ja tossun nousemaan ja kaiken näköistä tällä. Kyllä. Voiko sen ydinmekkäämpää elokuvaa enää olla? Siis tää kestää 81 minuuttia ja siis tää on ihan täyttä tavaraa alusta loppuun. Tässä ei ole yhtään turhaa vaihetta. Joo, ja oliko se vielä niin, että ilman lopputekstejä niin se on vielä lyhyempi, mutta siis niinku siis tää tuli katsottua, siis tää oli K18 elokuva Suomessa ja tää joskus, muistaakseni mä oon nähnyt filminetiltä tän ekan kerran. Siis mä en tiedä, onko mä sitä leikattua versiota jos nähnyt, että tässähän vaikka nämä on nää VHS, mutta puhutaan niistä kohta lisää, mutta niinku, kyllä mä olin silloin aina, että no tää siis 90-luvulla, niin nämä oli tämmöisiä niinku perusfilmiä, tää on aika hyvä tällä, mutta niinku ei se ollut mitenkään mestariteos, ei nyt varmaan vieläkään ole mestariteos, mutta niinku, kyllä niitä on mukava katsella näitä. Joo, mutta kun sä muistat, että samoihin aikoihin Terminator 2, Cliffhanger, Speed, tällaiset, nämä tuli kaikki samoihin. Siis mietin mikä määrä action-elokuvia tuli, niin siis niinku, ei voi mitenkään olla ajattelematta, siis, että tämmönen niinku, vähän niinku ei niin kauhean omaperäinen eikä näin, niin se on vähän jäänyt sillain paitsi mutta nyt kun niitä tällainen niin nykysilmällä kattelee, niin niissä on ihan oma niin tämmönen niin siis oma tunnelmansa. Siis tässä on ihan vitu hyvää väkivaltaa ja sitten mitä mä myöskin huomasin, että tää oli siis ihan käsittämättömän hienosti kuvattu. Tuossa kamera vittu liikkuu koko ajan ja sitten se ja mitä parasta? Tähän on saatu helvetin hyvä ja karismaattinen pahis. Joo, kyllä Bruce Payne on aina tykännyt kyllä ja mun mielestä tää on se, mistä mä parhaiten muistan tämän kyseisen äijän. Joo, ja sitten kun tämmöiset leffat tarvii sen helvetin hyvän pahiksen ja karismat, se on yksi tärkeimpiä elementtejä tämmöisissä elokuvissa ja tässä hän pääsee revittelemään, se kyllä vetää just menemään. Näin, että siis se niinku tekee tämän elokuvan, siis se on paljon tärkeämpi, että se on niinku parempi kuin, tai siis se on paljon tärkeämpi kuin hyvis tässä, niin se saa hänen kantaa, mutta ei siinä mitään, siis kyllähän totta kai me tykätään Wesley Snipesista. Ja siis niinku Wesley Snipes, sillä on hyvin niinku movesit niinku hallissa. Siis, vaikka en mä onko se harrastanut mitään? On. Siis sillä on Jeet Kune Do tausta, eli tää Bruce Leen kehittelemä omaa. Ja sit, kyllä sen huomaa. Osaa se, siis se on todella taitava. Joo. Niin ja sitten muista, että hän on muun muassa Blade 2 tehnyt tappelukohtauksen koreografia. Joo, okei. Siis, että on niinkin pätevä kyllä. Joo, ja sitten tässä leffassa otin vähän selvää, niin melkein kaikki stuntit on tehnyt itse, paitsi moottoripyörästuntit on ainoa, mikä on jättänyt tekemättä. Kaikki muut tekee. Joo. Siinähän oli siis moottoripyörällä se aika hyvin rassi menee. Niin, eikö se ole se veti sitä aidan läpi? Joo, portin läpi, niin siis se oli siistitte. Ja siis, vaikka
tällä niin voisi niin ajatella, että okei, matkustajalentokone, kaikki jotka on joskus käynyt matkustajalentokoneessa, voisi kuvitella, että ei täällä kyllä kauhean paljon niin kuin, paikkoja on, missä niin kuin, tehdä toimintakohtauksia, mutta jotenkin tämä onnistuu toimimaan sillä tosi hyvin, että se niin kuin hyödynnetään paitsi tätä matkustajahyttiä, mutta myös sitä alakertaa. Mä en kyllä tiedä, onko oikeassa elämässä niin isoja kyllä nämä. Alakertakohta. Joo, mutta siellähän se isommat myllyt melkein järjesti. Mutta sitten tässä on vielä semmoinen poikkeus, että tämä lentokonehan laskeutuu välissä. Siellä joku pieni lentokenttä ja sitten sattuu olemaan huvipuisto välissä, mihin ne pääsee välillä sitten huvipuistossakin temmeltään sitten siinä. Ja siellä totta kai action-kohtaus tulee sielläkin. Että siis, tämä on niin lyhyestä kestostaan huolimatta. Tähän on puristettu tosi paljon ihan vitusti kameraa. Joo, ja siis ota huomioon, tämä jätkä pidätetään tässä 3 kertaa. Ja aina se karkaa siinä välissä. Eli siis joo, en mä niinku tajua, että niinku, miten vitussa ne, siis niinku, ja siis se, että jos sulla on tämmönen rikollinen, mikä on niinku vittu terroristi, niin ei sitä varmaan kuljetettaisi niinku, tiiäksä, yleisessä matkustajakoneessa. Joo, siis tässä on muuten semmoinen terroristi, jolla ei mitään motiivia mihinkään. Niin, no se haluaa paeta, mutta niinku, se on ei, niinku mutta siis kun se oli räjäyttänyt siviillä jo 60 kappaletta jossain, niin, ja sitten sillä ei ollut mitään motiivia siihen ihan vaan sen takia, että hän on vittu sekopää hullu. Niin, no siis tää on just semmoinen, missä oikeasti tarvittaisiin prequel, tiiäksä, että terroristi, toi Ranen seikkailut. Ranen nuoruusvuodet. Joo. Antakaa meille projekti, me voidaan käsikirjoittaa. Joo, me siis katsottiin toi DVD, ja siis niinku, täytyy siitä kyllä sanoa, että niinku, siis suomalainen DVD, niin sanoo, että niinku, voi vitsi, että siis missä viipyy se 4K? Ei pysty ymmärtämään. En tajua. Tämä on kyllä niin kuin Wesley Snipesin ehkä semmoinen niin merkittävimpiä niin kuin avauksia sille, että hänestä tuli toimintatähti. Tämä ja New Jack City ehdottomasti tarvitaan 4K. Tai edes Blu-raylle. Ymmärtääkseni tästä molemmistakaan ei ole niin. No onko White Man Can Jumpista edes 4K? Niin, vittu siinäkin on loistava leffa. Missä ne viipyy tällä. Mutta niin kuin, siis se DVD on leikkaamaton. Ja sitten tämähän on semmoinen kummallinen, mulla on tässä tää K18 VHS, että tää tuli varmaan samoihin aikoihin kuin se suomalainen DVD. Ja sitten tietenkään se, että myös tää kauppias kasetti, niin se taitaa olla myös leikkaamaton, mikä tunnistaa siitä, että siinä K16 rajaa. Siinä lukee kauppias kasetti, niin siitä ei voi ehkä olla. Silläkin voi olla tekemästä asiaa. Joo, mutta niin kuin sitten se perus K16-versio, niin mitä mä sanon? Minuutti 22 leikattu. Joo, minuutti 24. Niin. Sen verran siitä katsottiin, että on väkivaltaisia kohtauksia sitten. Että mulla on jonkin verran muistikuvia tuosta VHS, niin etenkin sitä lopputappelusta. Mä muistin, että ei vittu, sitä ainakin puolet on hävinnyt. Niin kuin Piero Saharaan. Ja siis itsehän niin edes, mun mielestä ei ole mitenkään älyttömän väkivaltainen elokuva. Että siis semmoinen niin hakkaamista ja mietoja ammuskeluja. Niin, siis semmoisia pikkusen niin veri. Tää oli just tätä aikaa, niin kuin, että elokuvatarkastama koki, että olevansa tosi tarpeellinen. Täällä niin poistetaan just tämmöisiä, mitä killit voi ehkä imitoida. Niin, ja sitten kun tuossa oli se huvipuistokohtaus, olisiko se siinä ollut? En tiedä, ei mennään. Ei näitä voi tietää. Mutta siis kun ottaa huomioon ton aikaisia K18-elokuja, Time Copit ja mitä nämä oli, Universal Soldier, niin esimerkiksi jollekin Universal Soldier häviää ihan vitusti, niin jos puhutaan graafisesta väkivallasta. Ja sen mä ymmärrän, että K18. Mutta tämä... ei voi niin ymmärtää oikein. Ei tosiaan. Kyllä, oli tosi hauskaa nähdä tää taas uudesta pitkästä aikaa kyllä. Ja kyllä tää on semmonen filmi, tää on aina ollut semmonen, mikä on viihdyttänyt kyllä meikäläistä. Joo, siis tässä oli kaikki, siis helvetin hienosti kuvattu. Sitten tuossa näydeltiin hyvin, etenkin pahis näytteli tosi hyvin. Ja mitä mä tykkäsin, niin tässä oli vitu hyvä musiikki. Niin että siinä oli tätä slap-passoa, käytettiin tosi paljon ja semmoista kunnon ja sitten mitä mä otin myöskin selvää oli siitä, että nämä melkein kaikki tekijät olivat mustia. Eli sanoisin se ohjaaja toi. Siis Kevin Hooks. Kevin Hooks, joo, että se on ohjannut V:tä. Joo. Ja tietysti TV-ohjaaja lähinnä. Että... Ja myös se fun fact on se, että tämähän piti olla ensin Seagalin elokuva. Joo, niin piti olla. Steven Seagalin, mutta
sitten Wesley Snipes astui tilalle ja tästä puhutaan vielä vähän lisää. Joo, ja siis olihan siellä vaikka kaikki Stallone ja yritetty sun muuta, mutta mä oon ihan iloinen, että tämä meni Snipesille. Ja sitten vielä lisätään vielä se, että se yksi agentti, joka tässä näyttelee, niin se oli tämän ohjaajan isä. Isä, joo. Joo, joku Hooks. Joo, Michael Hooks olisiko ollut. Ja vieläpä myös semmoinen fun fact, että siis Liz Hurleyn ensimmäisiä elokuvia, eli Kyllä. Elisabeth Hurley, mikä on sitten tullut ehkä tunnetummaksi vähän toisenlaisista elokuvista, niin tässä näyttelee hyvin tätä naisterroristia sitten kyllä. Että oliko se ensimmäinen amerikkalainen elokuva? Se taisi olla ensimmäinen, joo. Että kyllä se sitä ennen oli tehnyt brittiläisiä soap-opera-sarjoja. No, helvetin hyvä avaus ainakin, jos jenkkilään menee. Ja mun mielestä se on siisti nähdä, ja kun sillä oli vielä tosi vahva semmoinen britti-aksentti siinä, niin vielä mukana. Jumalauta, kun on hyvä on kyllä niin hottis. Joo, jumalauta, joo. Kyllä, ei saakeli, okei. No, mä en nyt heitä arvosanan, niin siis mä haluaisin antaa 8, mutta mä annan nyt 3. Erittäin vahva 3,5 kyllä. Mä annan tasan 4. Joo, ja vahva 4 vielä, koska siis mulle tuli niinku, kun tää on niin helvetin hyvän pituinen. Siis se on just täydellisen pituinen, ja sitten tässä ei ollut myöskään mikään semmoista väkinäistä romanssia, vaikka siinä lopussa ne lähtikin syömään johonkin, mutta siinä ei ollut mitään pusuttelua ja tämmöistä. Että niinku, toisaalta sen ymmärtää, kun sillä oli semmoinen traumaattinen menneisyys tällä Snipesilla, ei varmaan ole pillu mielessä niin ensimmäisenä. Niin, ei taas semmoinen elokuva, missä pillua edes haetaan, koska tämä kestää niin vähän aikaa, että tässä ollaan terroristi-iskun kohteena. Okei, sä et ylipuhutta, mä nostan kanssa. Kyllä tää on 4 tähden. Siis kun mä koko ajan mietin sitä lonkiskun näyttöä, kun mä annoin 3,5. Niin. Okei, kyllä mä sanon, että kyllä nyt kun mä pistän nää samalle viikolle, mutta kyllä mä mieluummin katon tän uudestaan. Tää on siis, joo. Vittu, jos pistään niinku tässä on molemmista 4 kohtaa. Mä katon Matkustaja 5-7 uudestaan. Mutta tää on niin kiva, siis niin kultaisen aikaan tehty elokuva, kun vaan voi olla ja se näyttää siltä. Näin on. Kaikin puolin tässä on kaikki elementit kultaa. Todellakin. Jep. Sitten hei, tänä iltana katsottiin myös toinen Wesley Snipes lentokone-elokuva, ja sehän oli elokuva nimeltä Drop Zone vuolta sitten 1994. Ja sen on ohjelmassa semmoinen filmiekspertti kuin John Badham. Kerropas Apassi, mitä John Badham, mistä se ehkä paremminkin tunnetaan. Siis mitäs se nyt oli? No mulle se on Nick of Time ainakin se, missä on toi Johnny Deppi. No hei, come on. Kaikki varmaan ekana tulee mieleen, siis Saturday Night Fever. No se muun muassa, olihan sillä vaikka ja mitä. Mä katsoin, siis se on oikeasti, se oli yhdessä vaiheessa helvetin kuuma ohjaaja. No, mutta War Games. Joo. War Games. Sitten mun ehkä suosikki siis se The Heart kova keikka, mikä helvetin? Siis Stakeoutti. Ei, no okei sekin. Kyttäyskeikka kans. Mutta siis tää Hard Time, siis se kun toi Michael J. Fox ja James Woods. James Woods. Joo, siis se missä se näyttelijä olisi ollut, haluaa kytäksi ja sitten se menee hengaan semmoisen kaupungin kovimman kytän. Sano mikä sen nimi, Hard Time. Hard Times olisiko? The Hard Way, no niin. Rankka keikka, joo. Kyttäyskeikka ja rankka keikka. Niin on varmaan Suomelta vähän niin kuin tylsää, että mitä me tähän... Siis se osaa tehdä kyttäkomedioita, sanotaan. Kyllä, ja siis tämmöinen tosi laaja-alainen ohjaaja kyllä. Mutta siis tosiaan niin muistan, että niin kun oltiin menossa elokuviin jotain katsomaan silloin. Ja jostain kumman syystä me ei päästy tätä katsoa. Ei kun päästiin katsoa. Mä en muista mitä me mentiin. Me yritettiin mennä, ja tää oli siis kaupungissa, ei Hervanan Kinolassa, siellä meidät tunnettiin. Oliko se Time Cup? Vittu, voisiko se olla? Koska 94 vuosi. Niin kuin, mä muistan, että vittu, me ollaan menossa kattoo jotain ja sitten me ei päästä sinne. Se oli Time Cup. Vittu, mä muistan kanssa, että meitä vituttiin niin vitusti. Ja sitten no Time Cup oli K18. No ei sen väliä. Kyllä me saadaan katsoa kyllä Time Cupia. Mutta tää ei auttanut nyt, ei päästy. Okei, sovitaan, se oli varmaan Time Cup. Niin. 94 tosiaan, ja sitten mentiin kattoon Drop Zone, ja mä olin sieltä, voi vittu. Mä muistan, mua vitutti, kun mä kattelin. Mä voisin katsoa Van Dammea tällä hetkellä, mutta mä en nyt katso näitä laskuvarjohyppejä. Mutta okei. Ehkä me mennään vähän asioiden edessä. Eli Wesley Snipes näyttelee tässä elokuvassa sitä tämmöistä jonkin sortin FBI-äijää, joka sitten veljensä kanssa on duunissa.
Joo, ja sitten semmoista hakkeria pitäisi viedä toiseen kaupungin, missä alkaa oikeudenkäynti, mistä hän sitten todistaa. Yllätys. Niiden pitää viedä se lentokone. Joo, lentokoneella se pitää viedä. Ja yllätys. Ja sitten sinne tulee se Gary Bussin esittämä, mä en muista hänen se hahmon nimeä, mutta se Gary Bussin nimistämä porukka tulee sitten sinne ja näähän sitten pistää siellä haisemaan, niin sanotusti kaappaa sen koneen ja sitten myöskin kidnappaa sen hakkerin mukaan ja samalla lavastaa omat kuolemansa sinne ja sitten Se oli Pete Nessip oli tää Wesley Snipesin hahmo ja sitten Ty Monteith on tää Gary Buss. Nessip. Jos sä laitat Snipes ja Nessip tohon, niin sä saatte samat kirjain yhdistää. Tai sitten jos sä käännät sen toisinpäin, se on Pissen. Okei, Pissen. Onko se niinku... En mä. Oi. Niin, mutta niinku... Siis Wesley Snipes eli tai Pissen on ainoa henkilö, joka niin kuin on vakuuttunut siitä, että tämä ei mennyt pieleen tämä juttu, vaan se oli vitun kovia niin kuin laskuvarjohyppääjiä asialla. Ja se on ainoa, joka niin kuin uskoo tähän omaan teoriansa. Ja se lähtee sitten kaupungin kovimman ja maailman kovimman laskuvarjohyppääjän luo, joka sitten sattuu olemaan tää. Yllätys. Se on heti meinaan ensimmäiseen paikkaan. Joo, menee sinne ja sitten vähän niin kuin soluttautuu sinne ja sitten alkaa niin kuin laskuvarjohyppyjen salojen opettelu ja samalla siihen yhteisön sisäänpääsy ja samalla sitten yritetään selvittää, että mitä on niin kuin tapahtunut oikeasti. Niin, siis periaatteessa ihan samankaltainen lähtökohta juonessa kuin tuossa Point Breakissa. Kyllä. Eli missä on toinen laskuvarjohyppääjä. Joo, ja myöskin Gary Bussia. Gary Bussilla oli kyllä paljon nyt laskuvarjoelokuvia. Vientiä jo. Ja tämä muuten myös kans piti olla Steven Seagalin elokuva. Siis Seagal oli kiinnitetty, mutta se oli tekemässä Under Siege 2. Tässä, siis se Matkustaja 57 se oli tekemässä Under Siege 1 ja se ei päässyt tulee. Ja niin jotenkin Wesley Snipes on onnistanut sitten teksää pölliin. Se oli siihen aikaan tarjottu kovimmat palkkiot, niin kuin, mitä on tarjottu koskaan. Siihen aikaan tarjottiin kovimmat palkkiot. Seagalille oli tarjottu 15 miljoonaa tarjottiin ja siihen toiminta-elokuvatähdille ei kyllä tollaisia summia per elokuvaa maksettu. Paitsi ehkä Stallone ja Schwarze, mutta niin kuin, en tiedä. Ei siitä sitten sen enempää, mutta niin kuin, kuitenkin niin kuin, siis leffa on Point Breakin vähän niin kuin spirituaalinen remake. On. Niin tässä ollaan laskuvarjomaailmassa ja Point Breakissa ollaan surfimaailmassa. Niin. Ja tässä kyllä esitellään tää lai kyllä niin juurta myöten kuin vaan voi olla. Voi herra jumala. En mä niinku tajua siis se, että niinku tässä tulee semmoinen 45 minuutin kohtaus, missä keskitytään vaan ja ainoastaan tähän lajiin. Siis, joo, ja siis niinku, tää tuntuu, että tää on niinku, mun mielestä käsikirjoituksessa on tosi hepponen. Siis tää ei niinku etene kauhean loogisesti, niinku, tää niinku menee ryminällä sen yli, tiiäksä, niinku, että niinku, se olisi hirveästi niin kuin kaikkien niin juoni aukkeita. Entäs jos toi onkin väärässä, mutta onneksi ne on kaikki aina oikeassa ja se niin kuin kaikki menee aina oikein, mutta mieti jos ne kaappaajat, vaikka se olisikin oikeassa siitä. Joo. Jos ne on vaikka jotain Army Special äijä, miten vittu se olisi ikinä löytänyt ne? Se olisi vaan mennyt harjoittelemaan sinne, että okei, täällä oikeasti olekaan ketään. Niin ja sitten tää on sellainen epälooginen muutenkin, siis miksi vitussa toi kaappariporukka pyörii tuolla? Niin kuin noissa laskuvarjoporukoissa. Niinku, ja sitten ne aiheuttaa siellä niinku tappeluita ja niinku kerää huomionsa itteensä. Ihan vittu. Niinku mä en ymmärrä siis, miksi sä vaarannat tollaisia. Kato kun niiden tehtävähän on siis laskuvarjoilla mennä tonne valtiovirastoiden kattojen kautta sisälle, sieltä sitten pölliä jotain tavaraa. Johon ne tarvitsi tätä hakkeria, että ne että pääsee tietokoneella niinku varastamaan niinku soluttautuneita kyttien tietoja, mitä ne pystyy myymään niinku kartelleille sitten, että ne pystyy sitten murhaamaan. Joo, ja sitten niinku se pääpalkinto on se niinku Washingtonissa toi DEA:n päätoimisto ja sinne ne niinku pääsee sitten, koska ilmeisesti 4th of July on ainoa päivä vuodessa, kun sitä ilmatilaa ei kukaan vartioi.
Oikeesti? Really? Mutta joo, okei, näin on sitten. Järjettömät pipeilla, niin. Järjettömät hyppykisathan ne oli siellä. Joo, no siis en mä sitä sano, niin että tarvitsisi nyt olla realistinen juoni tällä, mutta siis sen mä sanon, että kyllä se pitäisi olla semmoinen juoni, missä on imua. Ja vaikka tää on tosi hyvä tää alku, sitten se valitettavasti lässähtää. Tuli se 45-minuuttinen pätkä, niin kuin käytännössä ei tapahtunut mitään oleellista. Jos sitä olisi voinut vähän tiivistää, eikä ihan vähäkään, vaan aika paljonkin. No vittu, kun siinä eka esiteltiin base-hyppy, sitten seuraavassa kohtauksessa olikin jo kisat, että mitä siellä kisassa tehdään. Sillä vähän niin kuin esiteltiin, sillä niin kuin juurta myöten, niin kuin, että katsoja ymmärtää. Selvä on se, että tämä on yksi helvetin pitkä laskuvarjoharrastusmainos. Joo. Joo, ja siis niinku, vähän sitä lyhyemmäksi olisi saanut olla, ja sitten lopussa se on sitten vähän petraa kyllä, siinä tulee se lopun action kohta, siinä on puoli tuntia. Joo, se on aika hyvääkin. Aika hyvää actionia kyllä, että kyllä se John Badham osaa kyllä sen osaston. Mun mielestä se action lähti siitä vessatappelusta. Siinä oli hyvä se vessatappelu siinä, se oli, no okei, oli siinä vähän sitten. No joo, siitä tulee se laskuvarjokisa ja jään. Mutta okei, ehkä niin. Joo, se siitä mun mielestä siitä kun lähti niinku se leffa lähti niinku soljuun taas niinku miten se pitää. Joo. Ja siis helvetin hyvin kuvattu elokuva. Siis aivan järjettömän hyvin nämä laskuvarjokohtaukset. Joo, sitten ne menee talojen välistä tosi läheltä silleen ja huomaa, että ei taatusti ole mitään CGI:tä käytetty, vaan kyllä on niinku oikeat hyppäjät on siellä mennyt ja siellä on todella taitavia tyyppejä. Siellä on esimerkiksi yksi kohtaus, missä mennään niinku liikkuvaan niinku rekkaa mennään kyytiin. Ja ne on oikeasti hienosti tehty. Siis en ymmärrä, miten se on tehty, koska ne on kuvattu vielä ihan vitun kaukaa. En voi mäkään ymmärtää, että kuinka paljon tämmöiseen tarvitaan valmistautumista, että ne kuvaa ja että ne kaikki on mukana. Ihan järjettömästi. Ja se täytyy vielä sanoa, että verrattuna Matkustaja 5.7 vanhaan tähän DVD. Me katsottiin tää Vinegar Syndrome Cinematograph-julkaisu, mikä on siis 4K-julkaisu, niin jumalauta, mikä erokuvan laatu. Joo, ja sitten kun tää oli tosi aurinkoinen elokuva, ja semmoinen aurinkoinen meininki ja tälleen, niin vittuu ne värit oli hieno, koska ne olisi voinut tosi hienosti, tiiäksä, tappaa sen värimaailmaa sinne johonkin suttuun, mutta kun sulla on 4K:na, niin aivan helvetin upeata kamaa. Ja siis tähän sijoittuu pääasiassa tuonne Floridaan. Siellä on, niin kuin te tiedätte, siellä on viidakkoa, siellä on merta ja siellä on turkoosivärisiä pilvenpiirtejä, niin kaikki top notch. Kun se alkukohtaisi, just kun se krokotiili tuli sieltä, niin mä olisin, ei saatana, mitkä on värit, jumalauta. Siinä niin aurinko, kirkkaan sininen ja vihreä krokotiili yhdistyy, niin oli kyllä todella upea kuva. Joo, että niin kuin teknisesti on kyllä ihan ensiluokkainen julkaisu kyllä, että se Cinematografissa on julkaissut tämä Dangerous Game Abel Ferraralta ja sitten oli Shanks, mikä oli William Castlen elokuva. Sitten ei mulla kaikkia ole. Red Rock Fest, ootko nähnyt toi? Onko toi se Dennis Hopper? Joo, Nicolas Cage. En ole nähnyt. Joo, se voisi kyllä katsoa joku päivä. Sitten on tämä Nicholsonin Going South. Osa näistä on 4K, ei kaikki. Mutta joo, kuitenkin kyllä niin kuin teknisesti niin kuin ihan top notch. Ja kaikki kuvaus se alun perin on tehty niin hyvin. Äänet kaikki on ihan fucking Joo, sitten pitää vielä semmosena pikkujuttu, niin sanon, että tähän on tehnyt musiikit Hans Zimmer. Joo, Hans Zimmer. Jumalauta, vittu. Se on sotkenut, tiedätkö, kaikki sen suurimmat hitit, mitkä myöhemmin on tullut suuria biisejä, tiedätkö, ne rungot on kaikki täältä haettu. Se on tähän tehnyt ne rungot kaikki. Ja sitten vasta ne isommat biisit, johonkin rock-tunnarit ja Pirates of the Caribbean tunnat. Niissä oli melkein samat nuotitukset. Tää niin ennakoi sitä The Rockia ja sitten myöhemmin Pirates of the Caribbean niin samanlaisella sävelkulmalla. Se ei ihan vielä ole se jalostettu täydellisyyteen se, mutta jos todella lähellä ollaan. Voisiko sanoa niin, että tää leffa on ehkä ensimmäinen semmoinen Hans Zimmerin semmoinen 90-luvun Hans Zimmerin, kun se mun mielestä on ainakin tehty ne kuuluisimmat teoksensa sitten, niin se varmaan alkaa se tyylisuunta nimenomaan tästä elokuvasta, joo. Kun se oli mun mielestä jopa vähän dramaattista. Sitten nyrkkitappelu. Siinä on ihan samat, siis täysin sumeilla, häpeimättömästi on tosi tämmöistä tunteikasta ja isoa semmoista. Sitten kun tapellaan jossain vitun toimistolla. Se musiikki ei oikein silleen. Mutta mä ymmärrän ja nyt kun sen katsoo, niin sä tajuat, että okei.
että minkä takia tämä jätkä on niin iso niin musiikaalisesti. Että, Joo, nimenomaan 90-luvulla se niin kun saavutti sen maineensa, missä se varmaan tänäkin päivänä nauttii vielä sitten, kyllä, joo. Myös Jansi Butler näytteli tässä, eli parhaiten. Niin, just siitä mä ainakin sen oikeastaan ainoa, mitä mä muistan. Sen, kyllä. On kyllä hyvän näköinen. On kyllä, juu. Ja se toinen muija, se pahis muija, se vähän saman näköinen, se pitkä, tumma. Mä en tiedä, kuka sen näyttelijän nimi on, mutta kuitenkin niin oli kuumia. Mutta siis kaikki tässä on pinnallisesti on tosi hyvin, teknisesti kaikki on kohdallaan, mutta kun vittu kun se, siis vähän typerä. Sä jäät vähän ulkopuolelle, nämä puhuu välillä, tiedätkö laskuvarjoslangia. Mä en ymmärrä, mitä tarkoittaa, että jos sä teet mulle hot dogit. Mitä vittua? Mitä se, if you do the hot dogs for me, what the fuck? Siellä varmasti joku katsoja tietää hot dog-termin, niin kerro se ihmiset tonne kommentteihin kyllä. Mutta siis se, että voisi kuvitella, että jos sä oot tämmönen laskuvarjohypyn, siis fani, silloin tää antaa sulle varmasti helvetistä kaikki. Mutta tällaisena se tuntuu vähän päälle liimatunta. Ja siis semmoisen, että okei, se ei kuulu välttämättä tähän rikosjuoneen. Koska se Wesley Snipes, tää vitun äijä Pissen, se voisi helposti ilman mitään laskuvarjohyppyjä selvittää nämä kaikki asiat. Mutta tuntuu, että se on nyt sattuu vaan olemaan siinä maailmassa ja se sattumalta on just oikeassa paikassa. Että vähän paremmasta tätä kässäriä, vittu vähän lyhyemmäksi ja sillä mennään sitten se loppufilmi. Sellaisenaan se olisi ollut aika hyvä, mutta en mä nyt tiedä. Mä annan ehkä arvosanasta sanoin. No mä annan 3. Joo. Ja se oli sellainen, olisin halunnut vitusti antaa enemmän. Jos siitä olisi ottanut sen vartin 20 tiivistänyt sen treenikohtauksen. Ei niitä muita kohtauksia olisi tarvinnut millään tavalla koskea. Mutta se treeni kautta laskuvarjon urheilun niin sanottu, se esittely olisi lyhennetty 20 minuuttia, niin siitä olisi tullut vitu hyvä. Ja se olisi ollut täydellisen pituinenkin vielä silloin. Jep. Ei mulla ole tuohon mitään lisättävää, että 3 tähteä, ehkä jopa vähän heikko semmonen, mutta siis sanotaan teknisesti se nostaa sen. On, vahva suoritus kyllä. Siis mä voin kuvitella, mitä sen siihen aikaan on ollut myöskin. Hei, pitää sanoa myöskin tämä, että tämä tuli sen 94 vuoden lopussa Jenkkilässä. Tämä tuli 95 vuoden alkupuoliskolla tuli Suomeen sitten, mutta 94 vuoden alussa niin tuli semmoinen leffa kuin Terminal Velocity, joka oli sitten taas tämä Charlie Sheenin ja Natalia Kinskin laskuvarjoelokuva. Tämähän vähän floppas ja just mietittiin, että varmasti johtui siitä. Tämä voi olla joku ihme laskuvarjovuosi. Niin ja siis eihän ne ole varmaan tiennyt toisistaan. Se voi vittu ne on huomata, ei saatana samanlainen ilmiö on tulossa, että näin, että mutta niin voi käydä kyllä, että samaan aikaan tulee samasta aiheesta. Niin. Joo. Ja että semmoinen tieto myöskin siihen. Myös tietäkää se, että suomalainen DVD on leikattu. Joo. Kyllä, sitä oli 4 kohtausta leikattu suomalaisista DVD:stä. Se johtuu siitä, että UK-versio on tuotu. Niin. Se on ollut ihan alusta asti UK-versio leikattu. Ja potku päähän siellä vessassa. Ja sitten ääniä oli laimennettu siinä yhdessä kohtaa. Ja sitten naisten tappelussa, kun naisten tappelu oli leikattu jonkin verran. Kun vedetään pää siitä kopiokoneen lasista läpi. Joo, ja sen jälkeen alkaa tulee valokuvia, niin ne valokuvat tulee ulos on leikattu ja sitten se pää kun menee läpi on leikattu. Ja plus tähän pakettiin kuuluu myöskin tämmöinen todella upea laskuvarjohomma. Näytetäänpä se nyt sitten oikein. Loppuhuipennus. Katsokaa tätä, sieltä se lähtee. Kiitoksia katsomisesta ja pistä kommentit sinne sitten. Yeah. Wow.